Joo, siellä on monennäköisiä hiihtäjiä siellä linnassa. Munkin lisäksi oli muun muassa semmonen äijä, jolla oli sunnuntaisin tapana vetää muovipussi päähän, veisata virsiä ja vetää käteensä. Se oli kyllä sekaisin se vankilapappi. Yllättävän hyvin oli saarinoissa väkeä. En tiedä, olisiko ollut yhteinen harrastus. Sai kenkään niistä hommista ja muutti Nokialle ja perusti sinne semmosen lahko. Joo, linnoista vielä sen verran, että ne on hetkittäin myös vähän rasistisia paikkoja. Siellä oli yksi semmonen tummempi vanki, joka rummutti ruokalaspöytään ja pamppu meni sanoi, että sä soitit jo kotiota, nyt vittu kiinni se puhelin. Mutta koska niin harva oli siellä ollut linnassa, niin pieni vinkki, että kun sinne joudutte, niin homo. Siellä ei ole se, joka kytkee kännykkäänsä värinähälyttimeen ennen kuin jemmaa sen takapuoleen. Se on vasta pii. Homo on se, joka sillä päivän ainoalla puhelullaan soittaa siihen omaan perseluuriinsa. Tää on tärkeä tieto. Kiitos. Mä itse asiassa valmistuin tuossa vähän aika sitten tuolta Sörkävän joustava moraalin laitokselta kääntäjäksi. En ole vielä aloitellut. Mutta... Joo, tuo vaimosta voisi sanoa sen, että se on muuten aivan ihana ihminen, mutta sillä on helvetin huono miesmaku. Mikä on tietenkin mun etu. Se voi rauhassa hengalla kakamaailman Chippendaleien kanssa, mutta jos se rupeaa nurkissa pyörii joku toinen työtön sekakäyttäjä, niin sit pitää skarpata. Sillä on myös vahvat mielipiteet. Mulla on semmonen lempipaita, punainen, koko 7XL. Ja halusin laittaa sen tänne, niin sanoi, ei sitä et laita, että siinä näytät lihavalta. En tiedä paljon tää mua sitten laihduttaa. Syntymäpäivän lahjaksi pyysi semmoista jättidildoa, että meillähän on semmonen, että niin sulla on, mutta mä haluan oma. Mulla oli vielä keikkareissulla vähän silmäpiliä eturivi tyttöjen kanssa, tai siellä oli niin hämärä, että ainakin mä luulen, että mulla oli. Mut kuitenkin menin kotiin ja sanoin emännälle, että hei, sun paikkaas on kyselty. Sanoin mulle, että joo, mutta sun paikka on kokeiltu. Ei pärjää naisen, ei. Tuossa joku aika sitten tuli semmoinen uutinen, että Anoppi oli kuollut, niin siinä vaiheessa piti liittyä Facebookiin, kun pakkohan siitä oli tykätä. Ei tää nyt ihan yhtä juhlaa ollut, että Anopin perään meni mummo ja siitä, että mummo kuoli, niin siitä mulla on vähän paha mieli, kun se ei ollut tarkoitus. Se oli vielä raskaana ja sekin oli vahinko. Tai ei siinä ole oikeesti mun mummo ollut, mutta pappa nyt tykkäs pitää mekkoja. Joo, lapsista se, että niitten kanssa on aina yhtä huolta ja murhetta. Viikonloppuna yllätin ton meidän vanhemman pojan juomasta lasalia päärynämehulla. Nyt saa sitten pelätä, että onko se homo. Ja muutenkin se olla tarkkana, että mitä niitä aikana puhuu. Jotain oli möläyttänyt, kun tuo nuorin tyttö oli sanonut tarhassa, että munnisi tuo maahan teidän isien huumeet. Tottahan se on, mutta ei sen sitä pitäisi tietää. Se on vasta 5. Joo, teksti-tv:llä oli semmoinen juttu, että petolintujen muutto on kiivaimillaan. Selvittää sen, että mihin viime yönä hävisi vaimo. Tiedelehdessä luki, että elefantti synnyttää mammutin 5 vuoden päästä, niin alkoi vähän jänskättää ja piti hakea apteekista raskaustesti. En ollut ihan varma, että oliks mua tuupattu. Negatiivinen oli. Vaimo sanoi, että ei ole paljon kärsää näkynyt, että hukkaan meni nekin rahat. Semmoisen vielä huomasin, tuossa luki, että vankilan vuorokausi maksaa yhteiskunnalle 200 €, niin ajattelin, että tulisi ensi kerralla sen verran vastaan, että jäisin kotiin 100 päivän. Kiitoksia, mun nimi oli Miika Pettersson.